Moi, täällä Fingaming FPS. Aion tehdä kilpailun, mikä tulee minun työpöydäkuvaksi. Tadaa! Niin, että te saatte valita, tää on ensimmäinen kuva ja sit vaan katsotte, mikä teidän mielestä on paras ja kirjoitatte kommentteihin. Mä kerron näitä numeroita ja niin te kirjoitatte kommentteihin ja sit katsotaan, mitä mä pistän. Tadaa! Sit tulee erikseen, no niin, tässä on toinen. Onks ookin siisti? Tässä kestää paljon. Mä pistin sen väliin aika paljon. Ja niin. Mulla tulee kolmas. Tässä on kolmas. Että odotetaan viikkoa. Jos se tulee vai toistuuks tää? No joo, tää toistuu, joten tässä oli Fingaming FPS. Kaikille hyvää päivän jatkoa!